rakkaat veljet ja sisaret, rakkaat nuoret ja lapset, tahdomme jatkaa Jumalan palvelusta hiljentymällä aluksi hiljaiseen kokoukseen. Tahdomme aloittaa Jumalan palveluksen saarnatilaisuuden yhteisellä laululla 288. 288. Laulamme Jumalan kunniaksi. Thank you.
Pyytää Jumalan siunausta Vanja-veljen johdolla. Дорогой Небесный, Алис, Тайвалинен, Исамме, просим благослови нас на чтение Слова Твоего. Пюрамме сиунанут мейта, кун тулемме лукемаан синун санаси. Помоги провести в жизни. Аута мейта, этта оттайсемме сен кятантоон. Благослови каждую истинную душу. Сиуна йокайсен рехелинен сиялу. Благослови всех больных, кто нуждается в Твоей помощи. Сиуна кайки сайрат, йокта тарвицеват синун апуоси. Прости и помилуй за все грехи. Сиуна я анна кайки мейна сюнтиме антекси. Благослови родителей и воспитание детей. Сиуна вангентия, йокта касваттават лапсия. За все Тебе вечная слава. Олком кайкиста и кусен кумния синуле. Аминь. Аминь. Otamme tähän alkuun erityisen lausuesityksen.
Annan puheenvuoron Veli Vladimirille, ole hyvä. Kiitämme Jumalaa, että jälleen saamme olla yhdessä tänä sapattina. Ja Herra antaa meille uuden tilaisuuteen kuunnella hänen sanansa.
Toivon ja rukoukseni on, että Herra siunaisi meille sanansa tänä sapattina ja auttakoon, että se kantaisi hedelmiä ikuisuutta varten. Aamen. Yksi tärkeimmistä elementeistä, joista ihmisen olemassaolo riippuu, on vesi. Ilman vettä ihminen ei voi elää. Sekä fyysisesti että henkisesti. Soitti. Sergei soitti. Niin alkutekstiksi luemme 4. Mooseksen kirjasta luvusta 20 ja jae 11. Niin Mooses nousti kätensä ja iski kaljotta kahdesti sauvallansa, ja sitä lähti runsasti vettä, niin että kansa ja sen karja saivat juoda. Niin näin oli erämaassa silloin, kun Israelin kansa oli matkalla Egyptistä luvatun maahan. Ja tiedämme, että erämaassa on ainoastaan tietoisia paikoja, missä on vettä. Yleensä siellä ei ole vettä. Ja kansalla oli pitkä matka, useampia päiviä, ja vettä, mitä heillä oli mukana, se loppui. Sitten kaikki olivat jo janoisia ja huusivat Mooseksen puoleen, että anna meille vettä. Ja näemme tässä, että ihmeen kautta Jumala puhui Moosekselle, lyö kallioja, tai puhuu kalliolle ja se antaa teille vettä. Todistuksessa mainitan, että siellä kalliossa oli kätketty vapahtaja. Kristus oli siellä läsnä ja muuten ei olisi tullut vettä. Se oli Jumalan suuri ihme, että vesi lähti sieltä. Ja tänä päivänä me tarvitsemme, niin kuin alussa mainitsin, ihminen tarvitsee vettä, ei ainoastaan fyysisesti, mutta me tarvitsemme myös hengellistä vettä. Ruumillinen elämä riippuu vedestä hyvinkin paljon. Kehossamme on en muista, 70% on vettä. Ja sen vuoksi vesi on hyvin tarpeellinen meidän elämässämme, mutta myös hengellisessä mielessä, että ihminen ei voi elää hengellisesti, ellei hän otta se elävä vesi, mitä Jumala tarjoaa. Ja luemme nyt 1. Korintalaisten kirjasta luvusta 10 ja jae 4. Siis aiheenamme tänään on tule elävän veren lähteelle. Tämä on meidän aiheemme. Ja luemme nyt 1. Korintalaisten 10 ja 4. Ja siinä sanotaan,
joivat ja joivat kaikki samaa hengellistä juomaa, sillä he joivat hengellisestä kalliosta, joka heitä seurasi, ja se kallio oli Kristus. Eli Kristus seurasi heitä, kun Raamatussa puhutaan, että päivällä heillä oli pilvi, joka sitten piti varjo heille. Varjossa he kulkivat ja yöllä sitten heillä oli semmoisen patsas, tulipatsas, joka antoi valoa ja antoi lämpöä myös. Sanotaan, että erämaassa yön aikana tulee aika lailla kylmää. Ja näin Jumala piti hyvä huoli heistä. Ja Kristus oli aina mukana kulkiessaan. Jumalalta kaikki tämä tuli, sekä pilvi, joka piti varjo heille, että se tulinen patsas myös. Kaikki oli Jumalalta. Kristus on elävä veden lähde. Me luemme Johanneksen evankeliumista luvusta 4 ja jakeista 13 jakeeseen 15. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jonka minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Nainen sanoi hänelle, Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Niin, samarialaisen nainen tuli ammentamaan vettä ja Jeesus oli siellä. Ja keskustelu alkoi, kun Jeesus pyysi häneltä vettä. Anna minulle juoda. Kun nainen katsoi hänen, hän ymmärsi, että hän on juutalainen ja oli ihmeissä, että kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät minulta samarialaiselta vettä. Hän oli ihmeissä, koska heillä ei ollut tapana olla missään tekemisessä keskenään, koska juutalaiset piti samarialaiset pakanaa kansaan ja saastaisia ja eivät halua saastuttaa itsensä heidän kanssaan. Mutta Jeesus pyysi tältä naiselta vettä. Ja Jeesus halusi sitten murtaa ne seinät, mitä juutalaiset oli rakentaneet. Aika oli jo tullut, että elävä vettä annetaan myös tälle kansalle, samarialaisille. Ja kun nainen ymmärsi, että Jeesus tarjoaa hänelle erikoista vettä, ihan alussa hän ei käsittänyt, että Jeesus tarjoaa hänelle hengellistä vettä, mutta sitten hän ymmärsi. Ja hän ymmärsi, että hän on profeetta. Ja sitten sanoi, kun Jeesus ilmoitti hänelle salaisuuksia, hänen asiansa, jotka olivat hänen elämässä, ja hän luuli, että ei kukaan tietä hänen elämästä, mutta Jeesus tiesi kaikki. Ja hän sanoi, kun Jeesus alkoi sitten selittämään hänelle, että
Hänellä on ollut 5 miestä ja se mitä sinulla on nyt on, se ei ole sinun miehesi. Tämä nainen oli aivan ihmeessä ja sanoi, minä näen, että sinä olet profeetta. Ja tiedän, että kun Messias tulee, hän opettaa meille kaikki, mitä meidän pitää tehdä. Oli ihmeellinen keskustelu ja Jeesus sanoi tälle naiselle, se joka puhuu sinun kanssasi, hän on se Messias. Ja suuri muutos tapahtui tämän naisen sydämessä. Tämä oli ensimmäinen maisti tästä vedestä, ikuisesta vedestä, elävästä vedestä. Ja se vaikutti niin suuresti hänen sydämessä, että sanotaan, hän unohti sitten vesiastiansa. Hän unohti antaa vettä Jeesukselle. Hän lähti kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka sanoi minulle kaikki, mitä olen tehnyt. Jospa hän olisi Messias, niin hän näin täällä ilmoituksella ihmiset sitten heitä kiinnosti. Ja suurin kansanjoukko tuli sitten sinne. Ole hyvä. Myös mielenkiintoista se, että millä tavalla tämä nainen otti sen vastaan, että kuinka sydämellisesti Jeesus tämän sanoi hänelle. Että monet saattaisi pelästyä ja masentua, että tällainen sanotaan, että 5 miestä sinulla on ollut ja nytkin mikä sinulla on, ei ole sinun miehesi, että moni saattaa säikähtää, että tämmöinen, että näin, niin kuin, että niin syntinen ihminen, mutta Jeesus osasi sen tuoda esille oikealla tavalla. Niin, ja nainen ei suuttunut. Niin. Hän jäi kuuntelemaan eteenpäin Jeesuksen sanat, ja sitten hän oli ensimmäisenä, joka siinä seudulla joi sitä hengellistä vettä ja hän vei sen sitten muille ihmisille ja toiset tulivat Jeesuksen luokseen. Luemme nyt todistuksen paikkaa kirjasta aikakausien toivon sivulta 168. Kun nainen kuuli nämä sanat, syttyi uskoa hänen sydämessään. Hän vastaanotti tuon ihmeellinen ylistyksen jumalallisen opettajan suusta. Tämä nainen oli vastaanottavassa mielen tilassa. Hän oli valmis uskomaan tuon ylevimmän jumalallisen ilmoituksen, sillä häntä kiinnostivat pyhät kirjoitukset. Ja pyhä henki oli valmistanut hänen mieltään vastaanottamaan enemmän valoa. Eli tämä nainen oli kiinnostunut pyhistä kirjoituksista. Hän esitti Jeesukselle kysymyksen, että meidän isämme sanoivat, että meidän pitää kumartaa Jumalaa täällä vuorella, mutta juutalaiset sanovat, että Jerusalemissa pitää kumartaa. Että mitä sinä sanot siihen? Siis ne henkilöiset asiat olivat kiinnostavia täällä naiselle. Jeesus tiesi kaikki etukäteen ja olivat ihmeellisiä tuloksia. Samarialainen nainen joi elävää vettä ja meni kutsumaan muita tulemaan elävän veden lähteelle. Kutsukaamme mekin
tänä päivänä ihmisiä elävän veteen lähtee. Niin kauan kun on vielä armon aika, koska tiedämme, armon aika on lopussa. Hyvin pian se voi loppua. Kuinka monta vuotta meillä on vielä, ainoastaan Jumala sen tietää, mutta kaikki merkit osoittavat, että loppu on todella lähellä. Mikä on elävän veren saamisen ehto? Me luemme nyt Johanneksen evankeliumista luvusta 7 ja jakeesta 38. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat. Siis Jeesus sanoo, joka uskoo minuun, eli usko on tarpeellinen. Jos avaamme hyvät kirjoitukset, pyhä Raamattu, mutta ilman uskoa ja luemme ainoastaan, että voisimme riidellä uskovien kanssa sitten, että saisimme vähän tietoa, mutta tarkoituksena on, että sen jälkeen saamme riidellä uskovaisten kanssa. Se ei auta yhtään mitään. Usko on tarpeellinen ja uskossa meidän rukoilla ja myös lukea Jumalan sanaa. Jälleen luemme kirjasta aikakausien toivon sivulta 454. Jeesus tunsi sielun tarpeet. Loisto, rikkaus ja kunnia eivät voi tyydyttää sydäntä. Jos jonkun on jano, tulkoon hän minun tyköni. Rikkat ja köyhät, ylhäiset ja alhaiset ovat yhtä tervetuleita. Hän tapaa keventää, siis hän lupaa keventää raskat mieleen, lohduttaa surevaa ja antaa toivoa masentuneille. Monet Jeesuksen kuulijoista suurivat pettyneitä toiveita. Monet kantoivat salaisia suruja. Monet koettivat tyydyttää levotonta kaipausta tämän maailman asioilla ja ihmisten ylistyksellä, mutta kaiken saavutettua he huomasivat onnisteleensa vain löytäkseen hajonneen kaivon, josta eivät voineet janoa sammuttaa. He seisovat tyytymättöminä ja surullisina tuon riemun ja loiston keskellä. Äkkilinen huuto, jos joku janoo, havahdutti heidät surullista mieleistä ja heidän kuunnellessaan seuraavia sanoja. Uusi toivo syttyi heidän mielessään. Pyhä Henki esitti heille vertauskuvan, kunnes he näkivät siinä uhrin, joka annettiin pelastukseen verrattoman lahjan saavuttamiseksi. Siis joka on jannoinen, Jeesus sanoi, tulkaa.
minun luokseni. Jeesus on elävä lähteen. Elämä lähtee ja lähde. Ja hänen luoksensa meidän pitää mennä, koska ei kukaan muu voi tarjoa ihmiselle elävä vettä. Jeesus on se lähtee. Jumalalta tämä vesi lähtee. Ja uskossa meidän pitää mennä. Uskossa rukoilla ja lukea ja tutkia Jumalan sanan. Minkä valtavan virheen Jumalan kanssa teki muinaisina aikoina? Me luemme Jeremian kirjasta luvusta 2 ja 13. Sillä minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin. Minut elävän veden lähteen he ovat hyljänneet ja ovat halkaneet itselleen, hakaneet itselleen vesisäiliöitä, särkyviä säiliöitä, jotka eivät vettä pidä. Niin, eli kaksinkertainen synti Israelin kanssa on tehnyt. Monet ihmiset tekevät samaa virheen tänäänkin. He etsivät jotakin hyvää ja jotakin mielenkiintoista, etsivät rauhaa, etsivät iloa, mutta väärästä paikasta. Niistä lähteistä, mitä tämä maailma tarjoaa, mutta ne ovat myrkyllisiä lähteitä. Siellä ei lähde elävä vesi, mitä Jumala tarjoaa. Ainoastaan Jeesus tarjoaa sen meille. Mikä maallinen hyvyys ei voi tyydyttää sielun tarpeita, me luimme. Miljoonat haluavat sammuttaa janonsa tämän maailman myrkyllisellä lähteellä, mutta se on turhaa. Meidän täytyy tulla elämän lähteen luo, Jeesuksen luo. Niin mikä on ehto, että elämän vesi virkistää aina sielumme? Ei ainoastaan kerran, mutta aina. Me luemme Esaien kirjasta luvusta 48 ja jae 18. Jospa ottaisit minun käskystäni vaari, niin olisi sinun rauhasi niin kuin virta ja sinun vankuskautesi niin kuin meren alue. Niin, eli Jumalan käskyjen pitäminen on hyvin tarpeellinen asia meidän elämässämme. Silloin meillä olisi rauhaa niin kuin virta, niin kuin vesi lähtee. Ja sinun vankuskautesi olisi niin kuin meren aallot. Jumala lupaa. Tämä ihmeellinen lupaus. Meidän tulee olla kuuliaisia kaikille 10 käskyille, että saisimme nämä ihmeelliset siunaukset. Mihin Jumalan palvelemiseen omistautuminen liittyy? Me luemme Johanneksen evankeliumista luvusta 3 ja jae 23. Mutta Johanneskin kastoi Ainonissa lähellä Salimia, koska siellä oli paljon vettä ja ihmiset tulivat ja antoivat kastaa itsensä. Niin tässä me näemme kasteista on puhuttu
Johannes kastoi ja itse vapahtajamme meni myös Johannes kastajan luokse ja hän pyysi häneltä, että hän kastaisi häntä. Ja mitä upotuskaste kuvaa? Raamattu selittää meille, että sen jälkeen, kasteen jälkeen, ihmisestä tulee uusi luomus, uusi olento, uusi ihminen, uudesti syntymisen tapahtuu, kun kaikki on tehty uskossa. Otetaan se, siis tämä kaste tarkoittaa vanhan ihmisen kuoleminen ja sitten uuden ihmisen syntyminen. Jumala on luvannut, että kaikki meidän syntimme heitetään meren syvyyteen. Kasteella on suuri merkitys ja sitä tehdään veressä. Upottamalla veden alle. Ja Johanneksen evankeliumista jälleen luemme luusta 3 ja jae 5. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti, minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Pelastuksella on ehtoja. Uskossa pitää mennä Jeesuksen luokseen ja antaa se, joka ei ottanut kasteen, pitää ottaa kasteen. Jeesus on sanottu, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Hän pelastuu. Tämä on ensimmäinen ehto. Ottaa kasteen veressä. Upotuskaste. Ja joka ei synny vedestä ja hengestä, Jeesus selitti Nikodemukselle, hän ei voi mennä Jumalan valtakuntaan. Uudesti syntymisestä tässä on puhe. Eli ellei ihmisestä tulee uusi luomus. Jumala lupaa, että hän antaa meille uuden sydämen. Ja me luemme nyt seuraavaa Raamatun paikkaa Hesekielin kirjasta luvusta 36 ja jakeista 25 jakeisen 27. Ja minä vihmon teidän päällenne puhdasta vettä, niin, että te puhdistutte kaikista saastaisuuksistanne ja kaikista kivijumalistanne. Minä teidät puhdistan ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen. Minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumistanne kivisydämen ja annan teille lihassydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan, noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne. Niin, tässä on jälleen kuvaus siitä kasteesta ja uudesti syntymisestä. Jumala antaa meille uuden sydämen, uusi henki. Silloin ihminen luonnollisesti noudattaa Jumalan käskyä. Hän on tottunut siihen ja hän ei voi mitään muuta tehdä kuin vaan se, mitä Jumalan tahto on. Koska Kristus asuu sydämessään. Kun Kristus asuu sydämessään,
ihmeellisiä asioita tapahtua. Silloin päivittäin hän tyydyttää meidän hengellisen janomme. Me juomme sitä vedestä, mitä hän tarjoaa meille. Mitä löydämme pyhäköstä? Luemme Hesekielin kirjasta luvusta 47, jakeista 8 ja 9 ja 12. Ja hän sanoi minulle, nämä vedet juoksevat itäiselle alueelle, virtaavat alas Aromaahan ja tulevat mereen. Niiden jouduttua meren vesi siinä paranee. Ja kaikki elolliset, kaikki jotka liikkuvat, virkoavat elämää kaikkialla, mihin tämä kaksiosvirta tulee. Ja kaloja on oleva hyvin paljon, sillä kun nämä vedet sinne tulevat ja vesi paranee, niin kaikki virkoa elämään, minne vaan virta tulee. Mutta virran varrella sen molemmilla rannoilla kasvaa kaikkinaisia hedelmäpuita. Niistä elävä lakastu, siis niistä eivät lakastu lehdet, eivätkä loppu hedelmät. Joka kuukausi ne kantavat tuoreet hedelmät, sillä niiden vedet juoksevat pyhäköstä ja niiden hedelmät ovat ravitsevaiset ja niiden lehdet parantavaiset. Ihmeellinen kuvaus täällä on. Siis pyhäköstä lähtee tämä virta, joka antaa elämää. Se menee mereen ja kaikki olennot meressä, kaikki kalat, kaikki tulee eläväksi. Ja virran molemmilla puolella kasvavat puita, tässä on sanottu. He saavat vettä virrasta ja nämä puut kantavat hedelmiä. Niin, Raamatussa puhutaan vankkuraisista taimeista ja ne, jotka uskovat Jumalaa, Raamattu vertailla niitä niin kuin puita. Me olemme näitä taimeita, jotka on istutettu tämän virran varrella. Tämä virta tulee pyhäköstä ja se antaa elämää. Nämä puut, jotka ovat lähellä tätä virtaa, he viherioitsevat aina ja kantavat hedelmiä, tässä on sanottu. Ja ne ovat hyviä hedelmiä. Kun juomme elävää vettä, saamme hengen hedelmää. Ja Galatalaisten kirjassa luvusta 5 ja jakeista 22 ja 23 siinä sanotaan, mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Sellaista vastaan ei ole laki. Siis hengen hedelmä näkyy meissä, kun päivittäin me juomme tästä elävästä vedestä, joka Jeesus tarjoaa meille. Ja kun juomme tätä vettä, me
olemme samankaltaiseksi kuin se nainen, joka oli Jaakobin kaivolla. Hän unohti kaikki ja heti meni kaupunkiin ilmoittamaan muille ihmisille, tulkaa katsomaan. Sellainen vaikutus elävällä on ihmisessä, että se haluaa, ihminen silloin haluaa jakaa toisten kanssa niitä siunauksia, mitä hän on saanut. Hän ei voi olla hiljaa silloin. Me luemme nyt kirjasta Apostolien teot sivulta 13. Tässä on sanottu, alusta asti Jumala on vuodattanut siunousta maailman kansansa välityksellä. Jumala teki Joosefin muinaiselle Egyptille elämän lähteeksi. Joosefin turmeltumattomuus säilytti koko tuo kansan elossa. Jumala käytti Danielia pelastakseen Baabelin kaikkien viisaiden hengen. Ja nämä pelastumistapaukset kuvaavat aivan kuin havainto opetuksena hengellisten siunausten tarjoamista maailmalle seurauksena yhdessä yhteydessä siihen Jumalaan, jota Joosef ja Daniel palvelivat. Jokainen, joka sydämessä kutsuu, siis Kristus asuu, jokainen, joka tahtoo ilmentää hänen rakkauttaan maailmalle, toimii Jumalan työtoverina ihmiskunnan siunaukseksi, kun hän saa vapahtajalta harmoa jaettavaksi toiselle, niin koko hänen olemuksestaan virtaa esille henkilöstä elämää Jumalaa. Niin, tämä alkaa uusi lause. Eli kun hän saa vapahtajalta armoa ajentavaksi toiselle, niin koko hänen olemuksestaan virtaa esille henkilöstä elämää. Tämä on seurauksena siitä, että juomme henkilöstä vettä. Meidän elämämme muuttuu. Tulee hyviä hedelmiä elämässämme ja me haluamme jakaa siunauksia muille ihmisille. Haluamme kutsua muita ihmisiä veden lähteelle. Mihin Herra kutsuu meitä tänään? Me luemme Matteuksen evankeliumista luvusta 22 ja jakeista 8 ja 10. Sitten hän sanoi palvelijoillensa, häät ovat valmistettu, mutta kutsutut eivät ole arvollisia. Menkää siis teidän risteyksiin ja kutsukaa häihin, keitä tapatte. Tapaatte. Ja palvelijat menivät ulos teille ja kokosivat kaikki, keitä vaan tapasivat. Sekä pahat että hyvät, ja häähuone tuli täyteen pöytää vieraita. Niin, eli kuningas sanoi palvelijoillensa kolmas kerta jo, menkää ja kutsukaa, koska ensimmäinen kerta ja toisen kerran, kun
he kutsuivat sitten ne, jotka oli määrätty kutsua häihin, he eivät tahtoneet tulla. Mutta tällä kertaa hän sanoo, menkavaan tielle ja tien risteykselle ja kaikkialle ja kutsukaa ihmisiä, ketä vaan löydätte. Ja sanotaan, että tulivat erilaisia ihmisiä, tulivat köyhiä, tulivat rikkaita, ihan kaikki. Kaikki, jotka halusivat, saivat tulla. Ja mitä tämä kolmas kutsu tarkoittaa? Me luemme kirjasta Kristuksen vertauksia luvusta 228. Kolmas juhlas kutsu kuvaa evankeliumin ulottamista pakanoille. Kuninkas sanoi, häät ovat valmistettu, mutta kutsutut eivät ole arvollisia. Menkää siis teidän risteyksiin ja kutsukaa häihin, ketä tapaatte. Niin, tänä päivänä se on meidän tehtäviämme viedä evankeliumia ihan kaikkialle. Ei ainoastaan tietyn paikan. Pelastus kuuluu aivan kaikille. Vanhan testamentin aikana Jumala oli valittanut Israelin kanssa, mutta nyt sanoma viedään ihan kaikkialle. Jumala antaa tilaisuus jokaiselle tulla veden lähteen luokse. Juoda elävästä vedestä ja valmistautua ikuisuutta varten. Mitä Jumala näytti apostoli Johannekselle? Luemme ilmestyskirjasta luvusta 22 ja ensimmäinen jae. Ja hän näytti minulle elämän veden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Niin taivassa Jumalan valtaistuin on pyhäkössä. Ja tässä sanotaan, valtaistuimelta lähtee elävä veden virta ja se on kirkas kuin kristalli. Kaikki pelastetut, kun pääsevät taivaaseen, he saavat juoda tästä virrasta, elävästä vedestä. Ja saavat elää ikuisesti, saavat iloittaa se elämää, mitä Jumala on valmistanut siellä iankaikisessa valtakunnassa. Sinne päin olemme menossa, mutta olemme vielä matkalla. Ja tiedämme, että matkamme loppuvaihe on hyvin vaikea, koska on paljon koetuksia, on paljon esteitä, mitä meidän pitää voittaa Jeesuksen avulla. Että jotkut matkan lopussa ovat niin väsyneitä, että eivät halua jatkaa enää matkaa eteenpäin. Mutta Jumala lohduttaa meitä sanansa kautta, että meidän pitää jatkaa lopuun asti. Uskon silmillä me näemme se luvatun maahan uudesta Jerusalemista. Tulee valoa, siellä on Jumala, siellä on meidän vapahtajamme. Uskossa menkäämme eteenpäin ja Herra meitä auttakoon, että kestäisimme viimeisetkin koetukset ja voitaisimme Jeesuksen avulla, voitaisimme ja pääsisimme uuteen Jerusalemiin
Tämä on toivoni ja rukoukseni. Herra, olkoon meidän kanssamme. Aamen. Aamen. Kiitämme Jumalaa näistä sanoista ja kiitos Vladimirille. Tahdomme päättää yhteiseen lauluun 314. 314.
asumme Polvistua veli Karimerin johdolla. Meidän rakas taivallinen pyhä isämme, kunnioitusta tuntien vapahtajamme nimessä tulemme sinun eteesi. Kiitos Herra tästä pyhästä sapatista. Kiitämme läksyistä, mitä saimme tutkia. Kiitämme myös näistäkin sanoista, mitä tässä aiheessa kuulimme. Pane kaikki sanat meidän mielemme ja sydämemme. Kasvatta meitä uskon tiellä. Anna meille elävä vesi, joka tulee sinusta. Siitä elävästä virrasta, joka sinun valtaistuimelta lähtee. Sammutta meidän janomme. Auta Herra, että voisimme olla työvälineitä sinun kädessäsi ja sinä voit kutsua muitakin ihmisiä ja käyttää meitä tässä työssä, että saisimme todistaa sinusta ja uskostamme. Lähetä meille luvattu ehtoosateen ja auta Herra, että voisimme täyttää meidän tehtävämme, mitä olet antanut kullekin hänen kykyänsä mukaan. Niin Herra, johtaja auttaa. Esitämme myös esirukouspyynnön sinulle. Auta Janan siskon miestä, joka on sairastunut. Anna hänelle helpotusta, jos tahtosi on. Jatkaa vielä hänen elämänsä. Auta, että hän voisi ymmärtää, että sinä olet elämän lähte ja elämä lähtee sinusta. Ja meidän elämämme riippuu sinusta. Vahvista Herra Janan siskon myös ja kutsu hänet sinun luoksesi. Siunaa kanssasi täällä Suomessa ja kautta avaraan maailmaan. Auta, että pian pelastettujen lukumäärä tulisi täyteen ja sinä, rakas Jeesus, tulet noutamaan omiasi tästä pahasta maailmasta. Auta meitä valmistelussamme ja auta, että pääsisimme taivalliseen kotiin. Jäänyt luoksemme siunaten kanssamme ja pyydän vielä, mitä väärin olemme tehneet sinua vastaan. Anna meille anteeksi Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Laulamme vielä 424 ja saamme Herran siunauksen. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen poilleensa,
ja sanoo, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Aamen. Aamen. Jumalan palvelus on päättynyt ja iltapäivällä kokous 16.30 on ollut. Siunattua loppuun ja kaikille.